Tossa taas näkyy kivasti. Sieltä hää möyryy pohjiin pitkin. Se söisi jo jotain, niin jäikö se nyt perhana sulattelemaan niitä kaloja? Oi. Perhana. Käy nyt. Jes. Tää on iso kala. Ota. Ei tämmönen ota ikinä. Hypo. Jes. Hypo. Iso. Morjesta vaan kaikki kanavan seuraajat. Jos on yhtään kiinnostaa kalastus, niin laita ihmeessä tää mun kanavatilaus. Tai jos sulla on jotain kysyttävää tai ideoita, niin laita mulle viestiä tonne kommenttikenttään tai sit ihan vaan yksityisesti. Mun nimi on Perttu Haapää. Tervetuloa mukaan. Tossa taas näkyy kivasti pohjassa. Makkuroi joku kala, niin nyt mä laitan ton kameran päälle, niin voi olla, että mä hukkasin sen. Voidaan me se kelaa ja tosta näkee vähän tietysti, en mä jaksa sitä zoomaa, kun sit se hukkuu taas. Merkataan se tohon noin ja lähdetään kartan mukaan etsimään sitä. Sieltä. Sieltä hää möyryy pohjii pitkin. Jää vähän tonne oikealle ja mulla ei toi keppikään, niin tää toi keppi tikkuu, joudun tässä samalla vähän kääntää, kun on liian löysä. No niin. Se on tossa. Mä vähän veikkaan, että se voi olla pohja Haagersoni. En haluaisi, että se on, mutta otan kyllä nyt uuden tiputuksen, ei tarvi raahailla. Laitetaan vähän kantamaan taas, niin nähdään vähän paremmin se. Tommosesta pohjamöykystä on vaikea sanoa taas ennen kuin se on haavis. Katsotaan, väistikö se nyt venettä. Hyvän kokoiselta se ainakin näyttää. Hauelta se näyttää, että möyryys siellä pohjiin. Olis nyt paikallaan, niin olis mahis vähän koittaa onkinkin sitä. Äläkä nyt vaan mene siihen pikkukalaparveen. Kovasti se ui. Sen takia se ei ole nyt ihan samassa kohtaa, minkä mä sen karttaan merkasin. On pakko ajaa vähän kovempaa ja nyt. Ei, se kävi syömässä siitä just jonkun. Mut se kääntyy tänne päin. Mihin meni? Tossa. Äkkiä sinne. Joo, taas se syö jonkun sit. Ei oo helppo, kun on noin kovas liikkeessä ja
Saalis. Nyt se jahtaa, kun tuossa on joku pikkukala edessä. Nyt jos me saataisiin tämä oma tarjonta siihen suht lähelle, niin se voisi tuottaa tulosta. Ai perhana, vähän meni ohi. Kyllä me tää vielä taistellaan. Pysähtyis vaan. Peräpuolelle tuli taas. Tai jos mä otan tämmösen laitalalta opittu vertsuneppi. Näin. Eli vähän sivusta. Se taas liikkuu. Nyt se ei ota tohon slukiin, tai se ei huomaa, niin mä laitan tän mun oman vertsun. Tää on ollut aika pirun tehokas. Mennään vähän yli. Ja nyt. Ehdi. Ei se ui. Nyt. Varmaan tinttaas näkee. Tää on niin huikea peli. Nyt jännittää, kuulkaa. Mä mokasin. Tossa. Mokadishu. Se söisi jo jotain, niin jäikö se nyt perhana sulattelemaan niitä kaloja? Se on kyllä ihan munat turpeessa tuo pohjassa. Näitä ei ole helppoa saada sieltä irtoamaan. Niin hyvän kokoinen, että tälle antaa kyllä mielellään vähän peliaikaa tälle kalalle. Saa siitä sen jonkunnäköisen kontaktin. Ja kummaa puolen jää. Tohon.
Nytkö saadaan vasta ekan kerran osumaan? Lähelle. Ei. Oi. Perhana. Ota uusiksi. Käänny. Jes. Tää on iso kala. Ota. Ei tämmönen ei ota ikinä enää. Ui perhana mokasin ekan tärpi. Nyt on! Yes! Nyt on kympin kala. Ihmettelen, jos ei oo. Hämäskö se vaan sit? Älä vaan irta. Vaan ainakin nähdä. Ei varmaan ihan. Isossa.